Tervetuloa tutustumaan SPR Seinäjoen osaston toimintaan ja nuorten osallistamiseen meidän toiminnassa. Meillä nuoret on joka asiassa mukana. Eli meillä ei siis tavallaan ole tällä hetkellä nuorisoryhmää. No, meillä nuoret pitää Nalle-sairaalaa. Meillä toki tehdään yhteistyötä myös meidän kirpputorin kanssa, että käydään siellä vähän tekemässä lajittelua tai pidetään siellä esimerkiksi jäsentilaisuus ja meillä pääsee tekemään esimerkiksi kielikahvilaa. Siellä on eri-ikäisiä maahanmuuttajia, jotka opettelee suomen kieltä ja sieltä voi esimerkiksi saada kaverinkin itsellensä. Ystävätoiminta on totta kai, mutta sitten myös festareille pääsee meidän kautta. Eli me mennään festareille pitämään kondomia ja korttia Yle X:n kanssa tai mennään ylipäätänsä kiertämään sinne ja samalla pääsee katsomaan sitten niitä omia lempibändejä. Eli itse olen lähtenyt Punaiseen Ristiin mukaan ensiapuryhmän kautta 16-vuotiaana. Ja siitä sitten innostuin ja jäin ensiapuryhmään. Ja sitten sen ensiapuryhmän ja osaston kanssa innostuin niin, että sitten lähdin aikoinani myös lähihoitajaksi opiskelemaan. Punainen Risti on antanut mulle äärettömän mahtavan ystäväpiirin sekä niin kuin täällä Seinäjoella että vanhalla pitäjällä, mistä on lähtenyt Punaiseen Ristiin mukaan. Mutta että ihan Suomen laajuisesti, niin ihan joka kolkasta voin sanoa, että jos mun auto hajoaa sinne, niin siellä apua löytyy.